Ja siitä kai lähdetään, että mä kansakoulua kävin ja oikein aina mettään Matilla kattelee niitä koiranpenikoita, ne oli 4 koiranpenikkaa ja Matti sanoi, että kun sä noin kovasti koirasta tykkäät, niin hän antaa sulle koiran sitten, kun viimeistä päivää tuu koulusta, kun todistuksessa kanssa sitten. Ja mä poikkesin Matille ja Matti antoi mulle perun noukkimiskoppaan koiranpenikan ja sanoi, että koiran saat pitää, mutta pernan noukkimiskoppa täytyy tuoda takaisin, että koppaa hän ei aina. Ja mä vein koiran kotiin ja äiti rupesi haukkuun niin pirusti ja sanoi, että kun ne taas on mukuloillekaan syömistä olla, niin vie tuot koirankin siihen syömään. Mutta kyllä koirasta tuli kauhean pidetty se. Mä makasin koko suven koiran kainalossa pirtin vintissä sitten. Pidin koiraa siellä yöt kainalossani ja koirasta tuli niin pidetty koira sitten, se oli kaikkien silmäterästä joku se oikein sitten pääsi kasvuun ja lähti eteenpäin. Ja sitten se rupesin pirusti oravia haukkuun ja Uudentalon Tommi oli kurjassa renkinä, silloin oli pyssy, jolla ruvettiin oravia metsästää ja piti vaan vähän pöhisin käydä, mutta sitten kun se vähän villiintyi se homma siinä ja mä kävin viimeistä vuotta kansakoulua, niin mä olin monta päivää oravamettässä ja otin koiran aina aamulla mukaan, niin äiti kyllä vähän ihmetteli, että vasta se koiran aina nyt mukaansa ottaa sitten, mutta ei siihen puuttunut sen enempää, mutta sitten opettaja lähetti kirjeen siskon mukana, että onko Jorma ollut kippeänä, kun ei ole moneen aikaan koulussa ollut. Hän kävi oravamettässä Uudentalon Tommin kanssa. Kyllä mulla tässä metsästyksestä kyllä siitä, mulla kyllä juttua niin helkatisti, että ei ole mitään määrää. Minkäs ikäinen sä silloin olit sitten, kun sä sitä kuinka monta vuotta sä sitä kansakoulua kävit? No se oli 6 vuotta koulua silloin, 2 alakoulua ja sitten 4 oli viimeistä vuotta käymään. En tiedä sitten, kun mä menin vuoden vanhana kouluun, että mä olin varmaan joku 13 jo. Sitten silloin. Niin kuin sä menit sen sodan takia. Niin kun se oli sen tähden, kun näitä tyrväiläisiä tässä muistelee, niin se oli semmoinen tilanne, kun isä oli sodassa ja äitillä oli sitten silloin sodan alkuun, niin oli 41 syntynyt ja Irma oli 38 syntynyt ja sitten oli Eeva 42 syntynyt. Ja Inkeri 41 syntynyt. Inkeri oli 41 ja Eeva 42 ja äiti pyysi jo sitten joltain kouluneuvostolta taikka miltä se sitten pyysi, että Jorma saisi jäädä kotiin jo 9 vuodeksi, että hän ei pärjää noiden lasten ja askareiden ja töiden kanssa millään täällä, että Jorma olisi sitten lasten kanssa sinä aikana sisälläkin, kun hän on askareilla ja töissä tuo ulkona. Ja mä menin vanhana äijänä vasta kouluun sitten. Ja mä olin aika iso poika jo sitten, kun totta kai kun 8 vanhana vasta kouluunkin menin. Ja kyllä se oli semmoista aikaa. Ja se oli sitten, kun siitäkin selvittiin ja jollain lailla, niin sitten ruvettiin piisameita pyyrstää. Joo, se oli kanssa aika homma, kun mä muistan sitten, että mä menin Mylyntäostalle auton avunmieheksi ja Inkerin kanssa ne piisamin merrat pyhänä ojaa ja jokkeja ja minkä niitä pistimmekin sitten ja neuvon Plikalle, että missä ne on. Ja Plikka kävi päivällä aina, kunhan koulusta tuli, niin kokemassa ne
merrat ja toinen piisavirraarot. Ja mä linkätustin niitä ehtoot sitten ja pistin pittalautaan ja Inkeri kävi aina hakemassa piisamit vaan merroissa. Mitä niillä piisameilla siihen aikaan tehtiin? No, nyljettiin ja pistettiin pittalautaan sillä lailla, kun tiedät kuinka lautaan pistetään ja Niin. myytiin se nahka. Se oli arvokas. Joo. Se oli ja piisamin nahka ja oravan nahka, niin ne oli silloin 40-luvulla pirun kalliita. Joo. Oravakin, sen tähden sitä oravaakin metsästimme Uuden talon Tommikaan, niin se sai paremman palkan siitä oravan metsästyksestä kuin siellä kurjassa renkinä olosta. Oho, just. Orava oli siihen aikaan kallis. Mäkin olen ensimmäisen haulikkoni ostanut oravan nahoilla tienatulla rahoilla. Joo. Aika muista.